Mä oon merkityksellistä ja Henri Hujala ja mä haluan inspiroida yksilöitä ja tiimejä olemaan paremman sijasta sopivia. Mä uskon siihen, että me lisätään yksilön ja sitä kautta koko yhteiskunnan hyvinvointia, kun yksilö ja organisaatio ymmärtää, miksi hän tai ne työntekijät nousee joka ikinen aamu sieltä sängystä ylös. Mä käsittelen tätä teemaa pehmeiden arvojen avulla kolmesta eri näkökulmasta. Ensinnäkin yksilön rahataitojen näkökulmasta, jolla mä pyrin innostamaan ihmisiä tarttumaan oman talouden rahaasioihin mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Toinen teema käsittelee kestävää tavoitteen asettelua, jolla yksilöt ja tiimit saadaan sitoutumaan kohti itse määrittelemänsä päämäärää. Ja kolmantena rohkeuteen ja vahvuuksiin liittyvien motivaatiopuheenvuorojen avulla.